Terve taas! Moi! Nyt on eka ruokatesti saanut alkunsa ja me testataan tällaista hienoa mehua, anannusmehua. Missä on kookospähkinöitä, mitä ei Joo. nyt vaan näy. Ota mä koitan näyttää. Sinne. Hei. Tossa on siinä. Ja On siinä. tässä mullakin 3 kookospähkinää. No niin, ja maistetaan Sami. Maistetaan. Maistuu vähän kummalle. Aika sellainen omituisen tyyppinen maku. Ihan hyvä. No on sellaista... Tuo aika vahvan maun tähän mehuun nää kookospähkinöistä. No, juon tän nyt loppuun. Tää on aika sellaista laimeeta kiirepäitä, sellaista mosesua. Sami vie vähän sinne Nyt päin. tulee Ebin hörppy. Ne vähän sinne päin. Ei. Mä sain vaan tähän asti. Se on niin juonut. No, mä oon tottu. Nyt näkyisikö niitä kookospähkinöitä? Joo, siellä ne on. Ne on näin. Täällä näin. Siellä. Ebin. Mä syön ne. Mä oon suuhun. Mäkin, kato. Haa. No jäi. Syi Sami. Sä oot ihan kauhea. Ehkä tähän olisi parempi lopettaa. Joo, pakko. Moikka. Kippis.